Jesus, Satana! Vittudu! Ei mikään me Satana kohtuvelu! Ei Satana jäätyy vaan tällä, kun ei vittu tämän Satana! Ei sulle ohi tuohon lähtemään, kun... Ei Satana, Satana! Ei Satana, Satana! Voi Jeesus, miten laitetaan! Ei, kun se ei ota sinne. Mikä Saatana sitä pitää kiinni? Tämä päin vittua. Ei. Voi vittu, tää alkaa kyllä vituttamaan. On tämä Saatana, Saatana, Saatana!